Mikä sen pelin nimi nyt? The Radio Stationi. Noin. Missä se peli on? Tossa. Ottaa ne musiikit pois. Supporter content. Näkyy vaan, kun modeli alkoi lagaamaan vittu. Masaki ga shinda. Tässä ei vissiin ainakaan heti ollut mitään settinge. Aruhi asa okitara sonna rennaku ga haitteita. Bakana. Ai, oliko tässä aikaisemmin ääni näyttänyt? Ei mun mielestä. Sonna. Tämä vissiin budjetti hyvä tässä pelissä. Tätte kono mai hatta bakari da. Radio no shigoto ga kidou ni notte kita atte ureshisou ni hanashite ita aitsu ga ore wa shinjirare nakatta. Itsumo no you ni radio o nagashita ato radio kyoku de nakunatte ita rashii. Kaikkea ne keksi. Niin wa fumei da. Douyu koto? Mä aloin speedrunaa. Osoraku jisatsu darou toyukoto de keisatsu wa sousou ni sousa o uchikitta. Fusagete iru. あの夜、あの放送で何かがあったのは間違いない。俺は自分で弟に何があったのか。お、tässä niinku oikeesti tästä hahmosta niinku tiedetään jotain. Yleensä nämä on vaan niinku ukkomies ja, tai naismies, josta ei kerrota mitään. Tämä on niinku joku oikea tavoite tässä elämässä, eikä vaan mennä töihin. Ja, niin onko täällä jotain optiossa? Graphics. Texture quality. Mä oon laittanut sen pienimmälle automaattisesti. Se oli siellä VHS-filtteri, mikä niinku pistää vitullisen niinku ton, mikä tää nyt on, näytön ohjaamen käytön. Mikä kunnon vittu tällainen taskulamppu. Kuuluuko niinku Japanissa yölläkin tällaista helvetin sirkkoja ääntä, vai mikä ääni tänne pitäisi olla? Onko toi joku juna? Ei vittu, juna pidä tollaista ääntä. Onko mun ihan lamppu edes niinku päällä? On. Ei vaan oo kovin hyvä. Tästä auton ääni on näin vitu kovalla. Ei se kyllä... Ei vittu. Niin mä mietin, kuuluuko ne niinku yö... Milloin ne nukkuu ne vitu sikadat? Ai, pitäisi oikeessa ajaa ite tällä vitu auto. Vittu. Ai saa... Miks se pitää noin vitun kovaa ääntä? Laskin onkin 20 Windowsin äänistä noin ja kuuluu siltikin vielä vitun kova. On niin vittu. Mä kyllä ajan johonkin vitun seinä. En mä otakään ajatella, että tähän olisi tehty tällä ajohomma. Yleensä näissä vaan vittu kävellä. Mikä kyltti toi? Mikä kilpikonnan kuva siinä nyt oli? Tää kyllä vetää kunnon kyyti. Onks tää nyt, tää ei vissi jos mihin mä oon menossa. Tää ei ainakaan mitään radio stationilta näyttänyt. Oliko se joku... Ei toi vissi mikään äijä ollut, mikä tossa talo edessä on. Ei se ole vaan tuolla pylvässä. Oho.
Mutta aika smoothisti kyllä ajaa. Ja tää menee aika hyvää, että niinku nopeuttakin. Kyllä tämähän tää auto niinku kääntyy vittu heti, kun mä painan jotain nappia. Pitäis mun jättää tää tähän. Ajoinko mä ohi? Pikku U-käännös. Onks se tuolla? Eikö vittu, mulla on joku kartta tässä. No joo, muuten ihan vitun perseessä. Ja mikä nostaa minä? No mä oon toi vittu sininen pallo. Mikä täällä? Ja vittu, se radio station on muuten tuolla. Mikähän toi ikoni on, mikä tossa alapuolella? Näyttää tältä vitu vending machineilta vaan, mutta en oo ihan varma. Oletan, että se on toi vitu isonta tai vitu radiosymboli. Ei tätä tietä vaan. Tosi hyvä, kun tää tulisi joku toinen auto vastaan tai jotain. Kasuaalisti. Jaha. Törmäsinkö mä nyt johonkin? Peuraa vai? Mä oletan, että jossain vaiheessa täällä tiellä kyllä on joku niinku varmaan vastassakin. Mä nyt yrittää olla ajamatta niin yli, niin ei tuu bad endingi. Tämäkö se nyt on? Mä oon sieltä taskulamppu. Teeni jenno, kyllähän me 10 jeniä oteta. Mikä toi? Eiks mulla nyt ollu joku avain? Mä et vittu sano, että mä en ottanut sitä. Se oli vissiin autona vai? Justiinsa semmonen. Pitäisikö mulla nyt olla joku vitu avaimet tähän? Mä tunkee se 10 jeniä tänne. I need stationkin, no vittu. Aina saa haluta. Oliks mulla nyt niinku... Oliks täällä autossa nyt merkitty joku... Tuo auto lähti itekseen ajamaan. Mitä noin kuvakkeet niinku tarkoittaa? Tuolla on joku vitu roskakori ja... Mitä noita nyt oli? Tuo auto kyllä... Mistä oli äsken noin valosta? Onko se voi vittu mennä tästä ikkunasta läpi? En mä oikein tiedä, mitä vittua mä tän nyt niinku löytäsin. Tää nyt varmaan kukaan mitään avaimia maahankaan jättänyt. Voi kyrpä! Mä en vielä tiedä, että unohinko mä oikeesti ne avaimet siihen pöydälle tai jotain. En mä tiedä, miksi täällä hahmolla nyt olisi niinku ne radio stationin avaimet. Mikä se logiikka siinä on? Vittu, mä en edes näe, mikä toi alin ikoni on tuolla, kun tässä on niinku... tässä on joku vitu... Niin, tässä on vitu ohjauskeppi eessä. Ei vitu ohjauskeppi, mikä sen nimi? No lähetään ajaa vittu jonnekin. Eli seinä. Ylämäkeen on ihan nämä perseestä ajaa.
Jo pitää vilkulla tuota helvetin karttaa. Tää on ihan miten mitä mä katon sitä karttaa, kun ei mulla mitään hajoa mihin mä oon menossa. Mä menen tonne ylimmälle ikonille. Eikö vittu, mä kävin täällä. Eikö vittu, ajoin ohi. Mä en tiedä, että kyllä tykkäänkö mä, että tää on tällä open worldi. Vituttaa, kun voi olla kuutamolla näissä. Sitä autokin nyt kyllä... Autokin tappelee vasta. Mikäs vittu tämä nyt? Warehouse. Varmaan lukee, että you need warehouse key. Vaan se on vaan auki. Mitä, mikä... Mikä vittu warehouse on tämmönen? Mä oon kyllä ihan vitu floppi, kun ei tää saatana oo mitään. Vittu, mä katson kohta walkthrough, että mä en turhaudu ajalla heille ympäriinsä tuo. En mä vittu jaksa lähteä ajaa tonne ympäriinsä. Radio station walkthrough. Station Owner's House. Niin siellä on jossain vitu mailboxissa kuin avain. Kuinkahan selkeästi se on laitettu? Hetki, mikä auto tosta ei ohi? Mikä näistä on niinku mun talo? Täällä on vittu roskakori. Ja tuolla kyllä ajaa joku toinenkin auto. Onks tossa muuten äijä? Joo, ei, siinä on taas vaan tällainen pömpeli. Mennään tuonne vittu roskakorille. On se kyllä kiva kaveri, kun on merkannut jonkun stationin omistajan talon vaan tuollaisen roskakorin kuvallan. Ei kyllä tää vaan kuin kaatopaikka. En tiedä, miksi mä pysähdyin tähän, kun mä tiedän, että tänne ei pidä mennä. Oh. Tää on tää nyt jotain. Aha. No vitus. Mä kyllä... Vittu, mä en... Tarkoittaakohan toi, kun ton keltaisella toi talo, että sinne pitää mennä. Mä nyt kuitenkin äsken luulin, että se on vaan niinku mun talo, niin sen takia se näyttää tulee erilaiselta. Näyttääkö tää siltä, missä mä lähin? Missä kohdassa toi saa jotain sisään? Missä vitusta se on joku talo? On tässä muun muassa ihan helvetin pimeä, niin ei mitään nää. Noni. Joo, se oli tuolla keltaisen merkitty sen takia. Onks sillä edes vittu mailboxi? Tää on niinku erittäin pimeä. Ainakin se on taas tää mun näyttö, mikä on vaan pimeä. En mä ois kyllä tätä varmaan vittu mitenkään löytänyt, kun mä tosta kuide. Noniä, ei kun takasin.
Niin mä unohdin twiilata, kun mä aloin pelaa tätä, mutta ei se nyt haittaa. Pelaa vaan. Mihin suuntaan tämä mun auto nyt on menossa? Mutta vähän pelottaa, että kuinka pitkä tämä peli nyt onkaan, kun tässä on joku world map ja kaikki. Onks ne vaan tää niinku side quest? Ne ei vittu, miksi tässä on jotain hyvin side questejä? Lamppu kyllä ei auta paskaakaan. Tässä on jotenkin tuota inventory scrolla. En mä näe mitä mulla on vittu kädessä tällä hetkellä. Tämä on niinku erittäin pimeä peli. Mikä se oli? Vending machine tiketti. Täällä ei mitään. Pitääks tää, mikä vittu on vending? Niin kai että jos tulee joku vittu kuitti. Mietin, että onks tuo joku vittu... Sillä saadaan ilmasta paska. Ei niin voi nää, nyt nää pystyy liikuttaa. Tape. Oliko mulla vitun tape recorder jossa? Ei niinku mä se on helvetti. Mikä, oliko se toi jääkaapissa aikaisemmin vai mistä mä sen löysin? Tossa. No, tää onkin oikein ihana kuulon. Masakilla on hyvä äänenlaatu. Nyt se parani. Kono koona dewa boku Masaki ga listener-san kara okurarete kita horror na hanashi o yonde ikimasu. Toukoto de sassoku yonde ikitai to omoimasu. Radio name Touko-san kara no tegami desu. Kore wa reikan no aru doukyusei no shougakusei no toki no hanashi desu. その子は生まれつき霊感がありました。保育園の頃ははっきり見えるわけではなく、なんとなくもやのようなものが見えたり、一定の場所がひんやりと感じたりする程度だったようですが、小学生になってからははっきり見えるようになったそうです。いつも同じ場所に男の人がただ立っているなと思っていたら、他の人には見えていないことを知ったことが。ちょっとそのカメラやってんけど、その母もともなあ、まあとして。そこから見えるという恐ろしさを感じるようになっていたといいます。女の人は彼氏とカフェでお茶をしているなと思ったら、彼氏の方の足がなかったり、可愛い女の子が公園で遊んでいるのを見たら、そういうと。幸いにもその子は声が聞こえることはなかったこともあってか、実害がなかったので。気にしないようにするようになりました。小学5年生くらいになった時でしょうか。一人の幽霊が自分の後をついてくるようになったのは。いつも何かを言っているようですが、何を言っているのかわからないので、鬱陶しいと思っていたそうです。そんなある日、一つの事件が起こりました。その日は友達と遊んでいて、まさき燃え切りました。暗くなってしまっていて、急いで一人で帰っていたそうです。Hyvä, että on kyllä tosi kippu vaihtoehto, mutta en nyt kehtaa painaa sitä. Sonna toki, konbanwa, to, koe o kakeraita so desu. Furikaeru to, chuunen no ojisan, hitori, ie made okutte ageou ka. So hanasu ojisan ni,
恐怖を覚え断って去ろうとすると腕をつかまれ、送ってあげると言ってるじゃないかと。恐怖のあまり声も出ず固まっていると、急におじさんが悲鳴を上げて逃げていったそうです。Vilkkuuko tämä おじlamppu さんが tässä見ていmuuten た方koko向を見ajan? ると、そこにはいつもの Vähän幽霊kyllä が。epäilen.幽霊はその子を見守ってくれていたのでしょうか。1 out of 7, voi vittu. Olis ne kaikki niinku täällä? Jos mä kuuntelen ne kaikki. Jos mä tutkin otan koko mesta. Ainakin suurin piirtein. Toi vittu, mä katsoin toisaa teippi, mutta se oli vain oikein tyylikäs hiiri. Vittu, toi on laskin. En tää nyt saatana oo enää mitään. Onko se niinku... se auton kartta nyt? Mihin se osoittaa? Ei se osoita mihinkään. Se outo, jos ne ei olisi kaikki niinku täällä samassa paikassa. Miten vittu tää voi olla 7 teippiä, jos mä löydän yhden. Kun walkthrough onneksi vielä tuolla auki, niin se alkaa näyttää pahalta. Ei mulla täällä inventoriskaan mitään, niin mä tekisin jotain. Walkthrough. Wrap the tape. Roste. Entä, onko täällä joku toinen rakennus vielä? En kyllä tiedä, kun tää oli vitun pimeä. Mä vaan juoksin näin vitun aitoja päin. Mistä mä nyt edes niinku oon? Täällä. Jossain sanottu, että go across the street to another building. Ei tää kyllä mun mielestä mitään toista rakennelmaa oo. Mä en nyt ainakaan hahmottaa, mistä tonne pitäisi päästä. Tää lamppu on kyllähän vitun turha. Oliks täällä jotain? Ei vissi. Pääsee, onko tässä nyt joku rako tai joku, mistä tonne pääsee? Mä äsken mä kyllä johonkin lähin tästä. Sitä mut sun, että mun lamppu olisi vittu päällä. Mä otas tässä. Eikö onko se tämä? Bicycle lock. No millä vitulla mä sen saa sitä helvettiä? Tää ei mun mielestä ole kuin mikään rakennus. Mä oon täällä ikuisesti jumissa.
Mitä siinä valkoitelussa sanotaan? Get the 10 yen in front of vending machine. Grab the tape from storage area. Joo. Across the parking lot. Go inside. Mitä, mikä vituna across the... Tässäkö se nyt niinku pitäisi olla? Mikä vittu tämä? Tääkö nyt spawnas tää vai? Mitä mä oon aikaisemmin nähnyt? Niin onko täällä vittu mitä? Kyllä tää nyt jotain on pakko olla. Aha. Paskaks vaan. Ja saa. Mikä toi ääni on? Varmaan kuin demoni. Sekin oli varmaan vaan joku demoni. Kuulostaa nyt kuin hyvin tänne pihalle. Ne ei muun muassa yhtä. Mä alan jo katsoa kuideen, kun tää peli onkin aika paska. Seuraavaksi pitää ennenkin vending machine arealla. いとこはその時のことを人生で一番どん底だったと今でも言います。家族が病気になったけど何もできず苛立ちと不安で情緒不安定になり不登校になったと言います。何もする気になれずただ空を眺めては溜め息をつく。そんな毎日を過ごしていたそうです。しかしそんな彼女に唯一一つの希望がありました。 親友の存在です。なんかVittu jääkaappi. Mistä se on niinku 7? Onkohan tää koko peli on vaan näin etsimistä, että tää loppuu kerään ne kaikki? Se on kyllähän mahdollinen. と、くるると 一本の電話がかかってきたそうです。親友が交通事故にあったと。親友はそのまま帰らぬ人になってしまったそうです。いとこは自分を責め生きる意味をなくし、たどり着いた先は自殺でした。誘われるかのように橋から身を投げ出そうとした時、いとこを呼ぶ声が聞こえました。構わず飛び降りようとすると、また呼ぶ声が。今度はそれだけではなく、 女の子の顔が目の前に現れたそうです。それはあの親友の顔。いとこは、親友の顔が一気に溢れて、奥さんも高くなるって言った。え、前、前、なんみたいな、なあ、もや。ちょっとやめたようです。それから親友の声も変わったことも。ロペーターの人はせ、ポーブね。言うこともできず。その時、一瞬だけだったそうですが、いとこにとって親友はこれまでも、これからも、 かけがえのない存在だそうです。 ei tää kyllä niinku kertonu yhtään mihin pitää mennä. Näkyykö se tuolla kartassa? Vitus. Onneksi mä tiedän, että se on toi vending machine area, mutta... No, mä en tykkää kyllä tällaista, että pitää niinku... Jos on tällainen, pitää päätellä, että mihin pitää mennä, mutta sitten kun tässä on niin vitun pitkä matka sinne, mihin pitää mennä, niin se on vitun työma. Kyllä tää on varmaan tämän kuide let's play vaan.
mieluummin, tässä voisi olla lyhyemmät välimatkat, että tuonne voisi vaan niin juosta. Ja auto on loppujen lopuksi aika hanurista. Tuosta on päässyt nopeammin, kun menisi vaan tuosta metsän läpi. No nyt se auto jäi jumi. Kuitenkin se on hullu plot twist, että se viimeinen kasetti on tuo hanskalokeros. Mä haistan sen plot twisti on nyt. Mitäs täällä? Jossain täällä pitäisi olla joku kasetti Mikä vitu UV flashlight? Vittuako mä tällä teen? Tuohon tunkee se 10 jeniä. No, aha. No oliks toisen, mitä mä tulin tänne hakemaan? Eikä ajattu se UV flashlight, vaikka silläkin pitää jotain tehdä. Tää on kyllä aika kinkkisiä nää puslat. Mä niinku ikinä vittu kattois edes näitä vending machineja päin. Niin mitä? Use it on far left rear vending machine. Onks se nyt vittu tämä vai? Onks se far left, niin onks se mikä ihan tää reunassa? Tälles vittu on mitä. Tässä on hyvät grafiikat kyllä tässä vending machineissa. Eikö tässä on vitun teippe? Jos se UV-laitin ottaa tästä, niin eihän tää sit oo vittu far left, vittu tämä. Onks näissä joku numeros? Mä pitäis mun tästä vaan painaa niinku 1, 2, 3. Mitä vittua tässä pitää painaa? Onks se niinku 1, toi nyt sitten, niin toihan niinku 2, on vittu mä oon tyhmä. Mä pitäis mua ottaa niinku yksitellen. Täh. Tos lukee, että tää on easy puzzle tos kuides, mut en mä vittu. Täh. Vittu 4. Mitä vittua nää numerot tarkoittaa? Onks, eikö vittu se on se järjestys, mihin sinä pitää painaa? Kuin tyhmä voi taas vaihteeksi olla? Paino päin vittua ne muutenkin. 4, 2, 7, 6. Noin, oli vaikea. Sitten. Mä lähden takas vasta sinne vitun radio station, kun mulla on nää kaikki tarvittavat. Leave and drive to warehouse location. Se on se, missä mä kävin aikaisemminkin. Nyt on toi, mikä toi ylimpänä oli. No mä en kyllä niinku... Saatoin ajaa jonkun yli. Et ei jää sitä miettimään, kun mennään vaan. Mikähän sinne jää alle? Se kuulostaa jotain mummolta tai sit se on joku peura. Toivottavasti sen ei tuu perässä enää. En mä kyllä ikinä olisi tuot UV-laitteja esimerkiksi käyttänyt mihinkään. Ei mun aivot olisi riittänyt. Mä kysin puhua, jos sä olisit jonkun yli, mä kyllä oon ajamassa, mutta... Missä se vitu warehouse on siinä? Mitä mä oon täällä tekemässä? Aini pitää mennä oikeiden ovien läpi. Missä se UV laitti?
Tämä valo yhtäkkiä toimii näin hyvin. Oi vittu! Kuka nää nyt oot? Mihin vittu sen meni? Olet sä joku naapuri Pena tai joku? Olikohan tosikin ne ylimaa jo vittu. Mitäs sitten? Collect voice recorder. Miten... Eikä täällä nyt tossa sanotaan, että joku spoileri, mutta joo vittu, aivan sama. Leave. Nyt pitää mennä trash-areaan. Ja pitää ottaa ihan hanurista ilman kuidesta, kun tässä pitäisi ihan randomilla vaan mennä johonkin. Voit olla katsomatta tuon maahan, ei nähdä mikä yli ajettiin aikaisemmin. Mitä vittu mä teen tuolla trash-arealla? Mun mielestä siellä oli jotain helvetin rottia. Mä en oikein ehtinyt nähdä mikä se ukkomies se oli, mikä siellä kurkkas. Se näytti sieltä paskalautuiset modelilta vaan. Mä en ole varma, oliko se nyt edes ihminen. Ei edes kyllä yleensä oikein mitään mörköjä ole, sillä ainakaan ei niitä näytetä pahemmin. Collect tape from car window. Tästäkö? Use food you got from... Mitä? Use food you got from either the fridge or from the vending machine on rats. Täh. Mä nyt pitää olla jotain vitu ruoka. Mä en mikään vitu buffetti oo, saatana. Ei se mun mielestä, eikö mä luutannut sen vitu jääkaapi? Kai mä menen tonne vitu vending machinelle sitten. Niin mun mielestä mä otin sieltä jääkaapista jotain, mutta ei se mun inventorissa näe. Kai mä en ole sitten ottanutkaan sieltä mitään. Toki muuten kunnon työmaa, nyt mennä kohta takas sinne radio stationille ja kuunnellaan joku 5 tuntia, kun... Ei siinä muuten... Mikä eläin toi? Joku villiporsas. Niin pitää kuunnella joku 7 vitun kasettia siellä radio stationilla. Se on vähän työma. Niin joten, mitä? Tungeanpä tämän vitun tiketin tänne jotenkin? Mihin mä sen näistä tungen? Miten se tungetaan näin? Ja näistä nyt on se tiketti. Tämä. Use food ticket. Mitä mä sain? Mikä ruoka tämä on? Ui vittu kunnon herkku. Siinä on kuin anime-kuvaakin ja kaikki. Missä se mun auto nyt? Ei kun takaisin. Toivotaan, että nyt ei tule mitään hirviä vastaan. Jos mä ajattu Strubiin yli vielä uudestaan. Kyllä mä ainakin pystyin. Nyt rotille ruoka. En mä ois kyllä vittu ikinä. Mä en ois vittu löytänyt vaan ekaa kasettia, kun mulla ois tullut vittu kuide. Ois ollut aivan vittu mahota.
Onks mulla nyt se maksiin määrä noita kasette? Uides ainakin sanottiin, että me ei vittu takaisin. Ei, mutta kai se viimeinen löytyisi jostain muualta vielä. Mikä toi ääni? Onks mun perässä joku vitu prätkä vai mikä sieltä tulee? Oho. Tuleeko sieltä joku vitu hirviarmeija mun perään vai mikä toi ääni oli? Mä en tiedä, lopettiks toi mun auto toimintansa vai onko mä vaan päin vittua. Se on aika 50-50 chance siinä. Se olisiko sempi pelottaa, jos tuon tuulilasi yhtäkkiä hyppäisikin joku vitun mörkö. Ehkä tää nyt pitää jumpskareja heitä, ainakaan niin brutaaleja. No sit kuuntelee vittu joku 5 kasetti. Onks näistä niinku kainavaa on niinku NS-järjestyksessä? Sille väleen minkä kasetin tohon laittaa, että sieltä tulee aina sama. Masaki no horaa no hanashi! Hai, hajimarimashita horaa no hanashi. Konkai wa donna hanashi ga dete kuru no ka, tegami wo yonde ikimashou. Radio neemu Touko-san. Mata mata kono kata desu ne. Ma, この東子さんが送ってくれる話は幽霊の大まか話なので、今回も楽しみです、ね。Jos mä skippaan yhden. Katsos mä skippaan näitä vitu niinku yksittäisiä dialogilaine. Noni. Joo, friend was hops, joo, hospital was polyklinikki, joo. Time of year staff was, joo, kaikki vittu, vau. いつものように家族のお見舞いに病院その看護師は niin olisi se outo, että sitten pystyisi niin koko paskan skippaa, kun viimeis kentässä tuli jotain niitä ääniä ja kaikkeen. ハイタの？と尋ねると、いや、知らと言われました。自分の勘違いだ。よ、はい。キュ。すると病院だから。そう言うと、とても賑やかで感じのいいよ。数日後、見舞いに来ていたら遅くなってしまい、面会トイレに行き、家族に声をかけてから帰ろうと部屋へ向かっていたとき、家族がいる部屋のドアが開いたかと思うと、この前見た、なぜかとっさに隠れてしまい、看護師と手をつないで、すぐに家族のいる部屋に、隣のおばさんのことを、おばさんと後ろから、おばさん、看護師ももちろん、エレベーター、ちょ、おばさん大丈夫？そう、エレベーターには何も覚えていないおば、B2 のボタンが押されています。後から知ったのですが、あの看護師。はい、おり、やんね。Seuraavaa koneeseen. No, niin onks mulla... Ei mulla vissi, joo ei mulla kaikkea. Mikä tää voice recorderin pointti? Masaki no... Hai, konkai mo horaa na otegami yonde ikimasu yo. Oi vittu Masaki, luepa ne vaan. Radio neemu Touko-san kara no tegami. Kono kata onajimi ni natte ki... Konkai wa dono yona... Onks aina ollut tää sama, kun ne tonne lähettämään kiinnittää tarpeeksi huomiota? Onaji baito no kono hanashi. 兄弟が入院し、気持ちが下がっていた。もうカメラやな、ハーフともナーマーと。兄弟のためにと、毎日病院に通い、一生懸命看病していた。あ、すいません。こう、いつも同じ人ですよね。あ、や、あ、すみません。いつもと書き方が違う。あ、いつもの別室に案内され、医者のもう長くはない。持って1ヶ月程度だと。兄弟の病室に行くと？あ、すいません。あ、変なところがカタカナになっていて。続きますね。え、なんかテキストもでめりはびっとうれ。と。え、なこはらおんらんか。いつものように笑って。それからは時間が。違うよ。そう言うと、すぐ、また変な。みがカタカナでした。すいません。続けます。お母さんが見つかり男の子を渡した。去ろうとする私を見て、
男の子のお母さん。Tai kun toi teksti niin kuin tuohan puhuu tuossa, että siellä on jotain vittu katakanoja siellä tekstin seassa, mutta niin kuin enkkutekstit ei kyllä niin kuin implikoi sitä kovin niin kuin järkevästi. Että siellä voisi olla niin kuin seassa jotain isoja kirjaimia tai jotain silleen vituillaan. Ei, nämä tekstit on kyllä ihan väärässä kohdassa, nyt mä vaan nyt skippaan näkö paskaa. Eikö nyt ne meni oikein se, kun mä skippasin niin paljon? Ah, mutta se loppui kanssa heti. Mikä siellä räjähti? Mikä edes pitää tuosta ääntä? Mä ajattelin, että joku lamppu räjähti, mutta eihän täällä oikein ole mitään lamppuja tulilla enää. Ihan kun kuulin joku... Joku tänne nyt on murtautumassa. Uppaako täällä ikkunaa joku? Missä täällä se on ikkunat? Mä kyllä haluan kun mennä tänne, kun täältä on joku mörkö ja mulla tulee paskat housuun. Antaa hakata. Joku vaan mainaa sen Diamondsa. まあ読みますね。両親なんて最初からいなかった、そう思っている。もしもビアカセットだよ。弟を私は守らないといけない。それだけだ。もうビア1。私には弟しかいなかった。友人も親戚も誰も私のカタカナですね。Se nyt hakkaa siellä. Maeno tegami demo nanko ka arimashita ne. Yomenai koto wa nai desu kedo. Kuuluu kyllä vitu hiljaiselle, että se on kyllä olemassa esimerkiksi sähän vieressä varmaan hakkaamista. Katolla. Watashi no iya inakunatte ita. Kizuita toki ni wa otouto to futari yurusenakatta. Onko se tarina oikeesti, että toi ei kuollutkaan, toi sen veli ja se onkin täällä, se haunttaa tätä vitun radio stationia. Ei se kyllä varmaan niin ole. Se on varmaan toi joku... Toi vitu... Mikä se sana? Kirjeiden lähettäjä jotenkin ihan vituillaan. No ei joskus, ei joskus varmaan mitään jumpskareja tuu, että mun takana yhtäkkiä jotain, kun mä voin liikkua näin aikana, mihin mä haluun. Se ei joskus kovin looginen. Sitten kun tää loppuu, niin kuuluuhan tuota joku räkki, ja se tulee jostain ikkunasta, tulee joku myrkö tänne. Okei. On ollut kuunnellut sanaakaan, mitä on puhunut. Jää nyt tapahtuu, mä laitan tämän viimeisen. Tai niin, no ei tää on viimeinen, niin ei tässä välttämättä mitään tapahdu. Hyvä Masaki, näytän niille. Hajimarimashita! Onikawa Masaki desu! Zenkai no radio o kiite kudasatta kata wa wakaru to omou desu kedo, nanto tegami arimashita! Shiryou no aida ni hasu... Toyukoto de, konkai wa kono tegami yonde ikimasu yo. Zenkai... Konkai mo... 毎度おなじみ。今回は、では。あ。ブリエッティに言ったら、ティッテリー lukemisen。え、これ、あ、それ、ここパスカ。terve。あ、あ、いや、デースポンス。Menin kyllä yllättävän lähelle, mä veikkasin, että mulla olisi tullut paskat housuun. Niin, nyt se on se vitun touko, mikä siinä puhuu, vaikka kukaan noita nyt lähettikään.
Riitteletter. Loppuukohan tämä nyt tähän? Nyt on kyllä niin hiljaisella kuin voi olla. Tonako niin on nimo dekinu. Hitori hamariyoku Tonako. Kuraemi ni wa hitosuji no hikari mo mienu. Asoko ni mieru wa kaibutsu ka. Manekouto mo ugoki wa sezu. Minikui tsura wa omokage mo misenu. Saki ni wa shima mo iro mo naki. Shiroki usagi ni wa tsuite wa ikezu. Oh, tulee varmaan sehän jumpskaren Deerus. Kaariyuku no wa. Kyllä pelottaa jo. On ihan tälleen, hui saatana. Tuon päin kuin senttiäkään. En mä nyt jaksikään mitään valojakaan laittamassa. Vieläkö mä saan pelata? Tai no... Mä en kyllä halua edes kääntyä ympäri. ei siitä paljon väliä, kun mä hukun tähän nyt vaan. Kai mun oikeesti pakko lähteä tästä. En mä pysty liikkuu. Me mennään pelaamaan miinaharava. Terve! Vois mä tappaa sut mun voice recorderilla? Ap. Kuolinko mä? Ei vaan. Eikä niin, eikö nyt mä otin oikeesti se vitun voice recorder? Nytkö se tappa? Nytkö mä kuoli? Saanko nyt jonkun kyydendingin, kun mulla oli toi vitun voice recorderi, niin... Siitä kuitenkin sit mun kuolemasta jää joku todiste. Jotain tossa kuides sanotte, että jos se voice recorderi ottaa, niin sit ei saa jotain tiettyä endingiä. Nyt oli kyllä niin nopea jumpskare, että mulla ei se ehtinyt tulla paskat housu. Mä sainko vitun ending kolmose. Se on aika niinku outo tälle ekalle pelikerran. Kai se oli kun mä katoin tosta kuidea vaan, niin mä en ollut kuutamolla. Mitä tässä lukee? Ending 1. After playing all tapes, read the document on desk. Ai niin toista tullut, jos mulla ei edes ollut sitä pitun voice recorderi. Eiköhäh? Mikä ero tuolla ykkösellä kolmosella? Minkä ending mä sain? Ei tää paska enää kerro mulla. Mun mielestä mä sain kyllä ton ykkösending, mutta mun mielestä tossa luki kolmonen tossa achievementissa. Tossa olisi vielä voinut, että mä olisin voinut lähteä helvettiin, et enkä lukea sitä vitun dokumentti. Sitten mä olisin voinut mennä sen vitun radiotoveriin tai jotain. Se olisi ollut siis se true ending tai jotain. Ei nyt ei kyllä mitään vitun true endingiä vedetty taas vaihteeksi. Mä en lukenut sanakaan mitä sun puhuttu, kun mä oon vaan lukenut mun kuide. Mä se skippaa. Jumpskare oli kyllä, kun se olisi oikealla kohdalla räpäyttänyt silmiä, niin sitä ei olisi edes nähnyt varmaan. Kyllä tämä yllättäen vähän aikaa kesti, mutta mulla oli kuidea, mulla kesti 50 minuuttia. Ilman kuidea mulla olisi kestänyt joku 2 tuntia. Tämä oli kyllä paskin näistä, mitä mä nyt oon pelannut. Mä en tykkää tämmöistä peleistä, missä mä oon ihan vitun kuutamalla vaan. Hyvä, että mä nyt heti turvauduin tohon vitun kuide. Ne muut oli hyviä, kun niissä nyt vittu tajus sentään, mihin vittu pitää mennä. En mä ois niinku ikinä hahmottanut, mistä nuo kaikki teipit saa.
Nyt meillä kyllä ihan vitusti yliaikaa, että se on vissi Miina Harava. Mä katson kyllä nopeet, mihin kohtaan ton niinku loadaa ton, jos mä pystyisin loadaan kun savein. Mä katon, pystyn mä hankkeen sen toisen endingin. Tää ei varmaan pysty skippaamaan, ei. Imen ne jaksanut kääntää noit voice-overin, esim. Noit ääninäyttelijöiden nimiä. Et ne on vaan kanilla ja hirakanalla kirjoitettu. Jos mä paran continue. Loogisesti tää heittäis mut ennestä. Joo. No se heittää mut onneksi siihen pelin alku. Oi vittu. Missäs Miina Harava? Noi. Miina Harava on vittu vielä 20 minuuttia. Voisiko laittaa jotain ääntä tähän taustalle? Ohitin mä sen kust. Olis mun aika niinku helvetisti jäänyt vielä ekstra aikaa, jos mä en ois sitä Sonicia pelannut niin vitun kauan. Se nyt oli, mä olisin nyt getting over it ja voinut pelata vähän pidempään, mutta alkoi vituttamaan jo, niin. Moi. Eiku hui vittu. Mä en tiedä mitä mä ajattelin tossa. Mistä sitä nyt yrittäisi jatkaa tosta? Moi. Aivan ilmanen. Se vaan möljöttää tossa. Niin mä olin vielä vitu pelästyneen näköinen, kun mä laitoin sen äsken toglesin sen päälle. Ehkä mä laitan se modeli vähän. Nyt on hyvä. Noin. Tää on aika hyvän näköinen. Hyvit, ui saatan. Noin. Vittu, mitä mä edes mietin, kun tuossa on vitonen ja siinä on 5 palikkaa ympärillä.
Vittu, miten pitkä aika. Joutuu katsoa 20 minuuttia ammattitaitoista miinaharava gameplaytä. Kyllä vituttais. Nyt on kyllä pahan näköinen kohta. Ei vittu, mistä mä voin jatkaa tätä? Tossa on kakkone. Nelone. Mä kerran yritin päästä tähän beginner difficultyin, kun tässä on niinku yks ajan vetänyt sekunnissa tän läpi. Se on jotenkin, jos laittaa ne asetukset jotenkin tietyllä tavalla, niin se voi niinku yhdellä klikkauksella päästä, mutta mä en ikinä päässyt. Täällä on nää 3 sekunnin sankarit, niin aivan mahot. Ja mikä se, onko se all time? No niin, täällä on kaikilla joku vitu sekunti vaan. Vittu, miten mä nyt voin jatkaa tätä? Ei täällä oikein ole mitään hyvää jatkokohtaa. Voisiko hän niinku olla toi? Jos se on noin... Eikö se on noin? Koska jos tää olisi ollut, niin sitten tää kakkonen olisi koskenut montaa ja... Tää oli aivan ilman. Oho, meinas kusta koko runi. Olisiko toi nyt tohon? Toi on noin. Nythän tää menee ihan helvetin hyvin. Nyt tää menee kuin paska läpi. Ehkä. Joo. Ja mihin vittu me nyt tätä jatketa? Eikö vittu tostan pystyy tähän noin? Tää on nyt kyllä kunnon ilman. Ei vielä kertaakaan tullut sellaista kohtaa, missä pitäisi arvata. Onneksi. Ja nyt kun mä sanoin, noin nyt varmaan tuleekin. Jos tuohon laittaa kakkose. Että tossa ainakin, ei niin tossahan pakosti. Noin. Jos tossa on kakkonen, niin tossa on vitonen. Noin, aivan vitu ilmanen. Tähän menee läpi. Noin. Noin. Jos mä nyt jotenkin onnistun munaamaan tänne. Noin. Aivan ilmanen.
453 sekuntia. Ei kyllä nyt ihan tarvitse leaderboardille, että siinä on toi 400 sekuntia ekstra. Oi voi. Miten se on, jos täältä vaihtaa niinku easin päällä? Beginner. Mulla on kestää edes klikkaamiseksi enemmän kuin sekunti. Ei mennyt, mun 15 sekkaa. Kyllä se aika taituri pitää olla, jos tää vittu vetää jossain sekunnissa. Tai sit pitää olla vaan vitu hyvä tuuri. Eikä tällä vitu mämmikoira kuin minä. Mitä? Please enter your name to submit your score. Täh. Ansa. Miks se kysyy noin? Oliko tää niin hyvä suoritus, että se ei tässä päässyt mihinkään? Täh. Ikinä nähdä, että se tolleen kysyis. Se on vähän kuin mä tuhlaan aikaa niinku noin merkkaamiseen. Sehän on ihan turha. Ei, sitten ei voi käyttää tätä mun mainia. Kyllä on pakko merkka. Nyt on muuten ihan paska. Pitää olla sillä hyvä, hyvä siidi. Jotenkin muuttuu yllättävän vaan äskenhän meni jossain sekunnista läpi. Nyt mun aivot ei vittu toimi enää yhtä. No nyt oli aika hyvä, kun meni puolet koko kentästä helvettiin heti. En mä kyllä siltikään kovin nopea pysty tekemään. Varsinkaan kun tulee tämmönen. Se on jännä, että se ei vissiin riitä, että niinku merkkaa ne kaikki miinat. Kyllä mun kuitenkin niinku pitää... Ei niin, no toihän se nyt tietenkään voi riittää, kun mun pitää tietää, että menikö ne oikein. Mun pitää kuitenkin clearaa tää koko saatana pöytä. Tun pöytä. Nyt meni napit ihan sekas. Oi kyrpä. Ei tää ois ollut tosi nopea, mutta mulla ei nyt aivot toiminut tarpeeksi. Ei tää näyttää vitun nopealta. Tai no en mä nyt kyllä tiiä. Ja mitä vittu mun... Voi jumalauta. Vittu, toi olisi ollut tosi nopea. Mulla ei nyt vaan lähtenyt. Oh, mikä vittu... Hui saa... Mikä selain sieltä nyt tuli? Mä aina käytän tos vitun... Mikä tän nimi on? Etke. Mulla on adblocki pelkästään etkessä, kun mä käytän vaan tätä silloin, jos mä katsoin jotain vitu animea. miten se meni tolleen taakkepäin? Niin kun mä painoin mun hiirellä jotenkin vituilleen. Kaikkia ne keksi. Miten? Mitä vittu? Noni. Entä meni takas tähän? Eikohan? Noniin. Ehkä nyt mennään takas tohon... ...ekspertti.
ei tää vielä hyvin pelaa yksi. Mä oon kyllä vitu autopilotilla vaan. Tuli mä kohteen joku virheen, kun mä ajattelin. Siitä aukesi aika hyvin. Moi toho. Jäämään toho. Missä nyt menee toho? Vittu, en tiedä mihin tuo seuraava menee. Vissii toho. Nyt meni kyllä aika arvaus taktiikalla. En mä tiedä, oliko se nyt arvaus. Kyllähän oli tietoa ehkä enemmän. Minkäs tää nyt sitten? Ei tää vissii ihan arvaukseksi. Eiku ei jääkkä. Jos se on nyt niinku tässä, se on niinku tässä pakosti. Joka ei auta mua nyt niinku yhtään. Se on niinku, tässä on kolme, se on jossain näissä. Eli tää ei voi olla. Tääkään nyt auttanut mua yhtä. Ei nyt ei kyllä osu oikein silmään mitään kohta. Tähän tarvii nyt vielä kaksi. Ei, se on toi pakosti. Sitä ei jää nää kaksi. Pitäisikö nyt ehkä lähteä kohta vaan arvaamaan? Onko mä nyt ihan vitun tyhmä, en vaan huomaa tämän kohta. Jos tähän menee tää kolmonen, niin sitten se on niinku... Mä kyllä epäilen, että se on näin. Joo, ei se on niin. Eli nyt tämä ei voi olla. Tää ei auttanut mua yhtään.
Ei vittu, tää oli ihan floppi. Siinä on kakkonen. Eli jos se olisi nyt niinku tää. Vittu se on tää. Noin. Mulla oli vainu päällä. Joten joku logiikka siinä oli, joten mä nyt hahmotan itekään, mikä se logiikka oli. Tässä on kakkonen. Se on jompikumpi näistä, eli se ei voi olla tää. Tässä on kakkonen. Se on jompikumpi näistä. Sitten näistä kaksi on pakosti. Toinen niistä on toi. Ei tää nyt kyllä auttanut, mä taas yhtä. Kyllä tää vähän jotenkin, nyt on vähän liian high level gameplay. Tää menisi ehkä arvailuksi. Mä aika varmaan, että tää ei oo. Joo, sekä ei auta mua yhtä. Ei toi nurkkakaan oikein voi olla. Siinä on ykkönen. Ei toika ei voi olla. Ei voi toika. Viis miina, voi helvetti, mulhan tulee kiire. Mä en tee puikoa tätä läpi mitenkä. Tässä on kakkonen. Vittu se on tää. No. Vittu miinaharava jumala. Vainu hirmu. Ei tää nyt kyllä siltikään mä oon pelastanut. Ei kun auttaa se vähän. Taas pitäis vähän osata päätellä. Näistä nyt on jompikumpi. Jos on tää, niin sit nää kaks on pakosti. Onko se looginen? Ei se kyllä oo. Oikaan nyt auttanut yhtään. Vittu se on toi, noin. Nyt tämä pitäisi lähteä niinku avautu. Vitut se avautuu mihinkä. 3 minuuttia, voi helvetin helvetti, vitun miinat. Manuista puhumattakaan. Vittu se ei oo tää. Noin. No vittu. No niin, mä aloin keulima. Mä ajattelin, että ne olis niinku nää viereiset, mutta ei se olisi ehkä kovin looginen. Mä ajattelin katsoa, että se oli vielä aika monta miinaa jäljellä. Ei ollu vissii tarpeeksi. No voihan peräs. No kataa miinaharava helvetti. Oho, en jäänyt tulli. No, miten mä nyt onnistun? Miten mä käänsin itten? Tää on sivuprofiili. Oi voi. Niin timeri, mä en tiedä, aloitinko mä... Mitähän? Eikö niin, mulla ei vissiin aloitusruudussa, mulla ei ollut timeria. Niin toi timeri on eri kuin toi striimiaika, mutta kyllä mä nyt timeria varmaan noudatetaan. Mulla nyt niinku 20 sekunnin päästä on 12H täynnä tossa vitsissä, mutta timeri on niinku se tietä. No tää sivuprofiili on vittuun tästä. Noin. Joo, eihän tässä varmaan muuta, että varmaan ruikkaria menen tekemään ja laitan metukkaa väliin ja mä varmaan syön se. Siinä olisi
siinä on loppuillan suunnitelmat ainakin, että... tää oli kyllä paljon tuskallisempi tää 12 striimi, se oli tuo Sonicki vähän pilas. Olisi pitänyt säästää tänne loppuun, niin jos joutunut tuntemaan tuskaa niin alussa. Tai sitten olisi pitänyt ottaa se joku hyvä Sonic-peli, eikä tuollainen ripaska. Tämä on kyllä hyvä, että kestää niin pitkä. No nyt oli vaan tuollainen 3,5 tuntia, vaikka kyllä mulla vissiin kesti 4. Voi voi. Kaikkia ne keksi. Vittu 20 sekuntia, sit pääsee helvetti. Elämä hymyile. Ah vittu, klippaa hiuksetkin vittu naaman sisään. Heipsu. Vittu mikä, noniin, aina tämän timerin vaan despaanaa, kun se aika loppuu. On se hyvä. Sinun pitää ottaa se kaikista mun skeneistä pois, ennen kuin mä unohan. Joo, no niin. Mennään. Niin mulla on uusi lopetusruutu. No niin, en mä tiedä, onko se kovin uusi. Siinä on vaan uusi kuva ja sehän on siinä, mutta... Heipsun, teipsun, heipsun, teipsun.